Scrum-malli. Tätä sovelletaan työelämässä projektin hallintaan. Siinä piirtäjä on tehnyt kaunista jälkeä, mutta aika monimutkaiselta tuo näyttää, eikä ihan heti tule mieleen, että sitä voisi koulussa soveltaa, mutta äläpä sano. Tämän mallin taustalla on japanilaiset Takeuchi ja Nunaka, jotka jo 80-luvulla pyrkii tämmöiseen holistiseen prosessinäkemykseen, missä ne monitaitoinen ryhmä hallitusti ensin unelmoi ja sitten toteuttaa unelmansa noin vähän kaunokirjallisesti värittäen. Mutta piirteitä tällaisesta kaunokirjallisesta ilmaisusta tässä mallissa edelleen on. Se lähtee nimittäin tarinasta liikkeelle. Jostain näkemystä, visiosta, jostain, mitä ei vielä ole, mutta voisi olla. Ja siitä sitten viedään tätä prosessia vähän niin kuin noiden nuolten suuntaan eteenpäin. Aivan keskeistä näiden nuolien ja prosessien lisäksi on se, että siellä on tietyt instituutiot, tietyt kohtaamiset. Vuorovaikutus on se, millä öljytään tämä prosessi. Ihan keskeistä on myöskin rakenne. Ne roolit, jotka täällä ovat ja millä tavalla näiden roolien läpi toimivat ihmiset kommunikoivat keskenään. Jos niin kuin näitä tausta-ajatuksia ajattelee, niin ei ole ihme, että Hollannissa on jo kokeiltu sijoittaa tätä kouluun. Siellä on rakennettu ne Eduscrum-konsepti ja vähän yritetty rakentaa siitä brändiäkin. Pikkusen se on piiputtanut, kauhean voimallista ja kasvavaa tämä toiminta ei ole, mutta edelleen se on hengissä, mutta ei ole hirveästi lähtenyt laajentumaan. Me lähestytään hieman eri tavalla Delfoissa tätä, mutta yhtä kaikki sama lähtökohta on, että pyritään työelämän mallia, nimenomaan mallia, jota käytetään tällaisessa modernissa digitaalisessa maailmassa. Haetaan sieltä suuntamerkkiä siihen, miten koulussakin voitaisiin toimia sen ehkä heikoimmalla alueella, eli siinä, miten ihmiset toimivat yhdessä ja käyttävät toistensa lahjakkuuksia hyväkseen tavoitteellisesti. Tarkastellaan seuraavaksi, miten Scrumia asemoidaan kouluympäristöön. Kaikki olennaiset piirteet ovat samoja. Perusprosessi, jossa ei ole mitään kovin kummallista. Niin kuin mikä tahansa tilanne, projektihallinnan mukainen tilanne, niin siinä lähdetään suunnittelusta liikkeelle. Sprint planning. Sprintti on Scrumille ominainen termi. Se kuvaa sitä, että tällainen iso ja vähän pienempikin hanke palastellaan osiin sprintteihin, jotka tehdään sitten ikään kuin kierrokselta pois. Ja koko ajan voidaan myöskin sitten omalla vähän tarkistaa ja korjata ja ohjata tilannetta. Sprintti lähtee suunnittelusta, jossa määritellään, mitä tehdään esimerkiksi seuraavan viikon aikana. Ja kun tehtäviä lähdetään tekemään, niin tämmöinen monitaitoinen ryhmä, yksilöt tekevät siellä omia tehtäviä ja niitä ja niiden etenemistä raportoidaan koko ajan päivittäin niin, että porukalla syntyy kuva siitä, miten yhdessä edetään. Tämä Daily Scrum-palaveri on hyvin lyhyt päivittäinen kokous, jossa vaan kerrotaan, mitä mennään siellä ja käydä keskustelemaan sen pitempään. Sellaisen hetki on vasta sitten, kun tämä sprintti on siellä loppupäässä, jossa kaikki esittelevät tekemässä työt ja samalla arvioidaan, onko ne valmiita vai pitääkö jotain vielä tarkistaa ennen kuin hypätään seuraavalle sprintille. Tilanteen niin edellyttäessä, niin sprintin jälkeen voidaan myöskin arvioida toimintatapoja ja korjata niitä. Niin suinkaan ei tehdä joka sprintin jälkeen käytännön elämässä, mutta
mutta säännöllisiä välejä on kuitenkin, ja sitten isomman osa kokonaisuuden tai koko kokonaisuuden jälkeen ehdottomasti pitää tarkastella, miten toimittiin ja miten onnistuttiin. Muutoin sitten aloitetaan taas seuraava sprintti yhtä lailla tämmöistä suunnittelusta. Ja usein tämä esittely ja suunnittelu yhdistetään, että katsotaan, mitä on tehty, ja sitten sovitaan seuraavan viikon sprintin tehtävät. Tämä on se perusprosessi, ja siihen nyt sijoitetaan sitten nämä eri roolitoimijat, joista keskeinen ja tärkeä on Scrum Owner, eli tilaaja, toimituksen tilaaja, joka täällä koulumaailmassa on sitten useimmiten koulu tai opettaja käytännössä, joka kertoo, mitä lähdetään tekemään. Kertoo tarinan tai tarinoita siitä, minkä takia ja mitä tavoitellen ja mitä kaikkea pitäisi saavuttaa. Hänen vastaparinsa jo oikeastaan ennen kuin tämä suunnittelukokouskaan pidetään sitten isommalla porukalla, niin on Scrum Master, joka on tämän toteuttavan tiimin vetäjä. Hän myöskin pitää sitten puhetta tässä Sprint Planin kokouksessa ja palastelee tehtäviä ja sopii, kuka mitäkin hoitelee. Täällä koulukokeilussa on käytetty yhden tiimin sijasta usein kahtakin eri tiimiä, joilla on selkeästi toisistaan poikkeavat tehtävät, mutta jotka toimivat samaan aikaan, mutta myöskin vuorovaikuttaen toisiinsa. Että se on pieni sovellus täällä koulupuolella, kehitystiimi 1 ja 2. Mutta niiden prosessit on samanlaisia. Niin kuin sanottu, niitä sitten yhdistellään myöskin niin, että tämä kommunikaatio kulkee ohi näiden kahden tehtävän kokonaisuuden. Ja kaikkihan ovat mukana sitten siinä palaverissa, jossa tarkastellaan, mitä ja miten on tehty ja mitä pitäisi sitten seuraavalla kerralla parantaa. Keskeinen oppimisen ominaisuus on katsoa taaksepäin tavalla, jolla opitaan jotain eteenpäin. No niin, katsotaan sitten tästä puolitodellista tilannetta, suunnitteluvaiheessa olevaa Scrum-sovellusta, jossa on kahden eri kehitystiimin prosessit mukana. Katsotaan ensimmäisen tiimin vaiheita tämän Scrum-mallin mukaan. Kyseessä on Sammonlahden yhtenäiskoulu Lappeenrannassa. Se on sertifioitu kestävän kehityksen talo, jossa monet asiat ovat hyvässä jamassa ajatellen ekologisia kysymyksiä, mutta viimeisessä auditoinnissa oli kiinnitetty huomiota siihen, että näissä materiaalivirroissa opetusmateriaalin käytössä voisi olla vielä petraamista. Ja tästä tarinasta lähtee tämä tilaus liikkeelle. Kehitystiimi on yksi koulun 8-luokkalainen ryhmä ja tilaaja on koulu, rehtori tai opettaja, mitä nyt sitten sovitaankin, ehkä kaikki. Ja kun tämä tarina muotoillaan tilaukseksi, niin se on jotakuinkin sen tyyppistä kuin tuossa nyt punaisessa kuplassa näkyy. Pitäisi selvittää opetusmateriaalia, hankintaa ja käyttöä ja kulutusta ja tehdä ehdotus siitä, miten voitaisiin materiaalin käyttöä tehostaa ajatellen. No ehkä vähän eurojakin, mutta ennen kaikkea sitten hiilijalanjälkeä ja päästöjä. Tästä tilauksesta homma käynnistyy. Me tullaan Sprint Planin kokoukseen, suunnittelukokoukseen. Sitä ennen varmasti sitten tämän porukan tiiminvetäjä ja tilaaja ovat jo keskustelleet keskenään siitä, mikä on ensimmäinen sprintti ja minkälaisia tehtäviä sinne kuuluu. Ja
niitä käydään sitten läpi tässä suunnittelukokouksessa ja myöskin sitä, että kuka mitäkin hommaa rupeaa hoitamaan niin, että päästään puihin. Ajatellaan nyt voin, että siellä on monisteita ja kyniä ja vihkoja ja tämän tyyppisiä materiaaleja aika tavalla. Ja pitää varmistaa tietysti, että käytettävässä ajassa tiedonlähteet ovat käytettävissä ja niin edespäin. Ja sitten mennään eteenpäin. Tässä ei ole, kun on kokeilusta kysymys, niin nyt ei mennä mitään viikon mittaisia prosesseja, vaan nämä tehtävät tehdään tehtävä kerrallaan ja pidetään huolta, että kommunikaatio on kunnossa, että tämä daily tehtävä tässä kyllä toteutuu. Tätä nimitetään nykytiimiksi tätä tehtävää hoitavaa tiimiä, joka sitten tietyssä ajassa pyrkii tämän ensimmäisen kierroksen sprintin toteuttamaan, jotta päästään toiseen sprinttiin. Näin etukäteen ajatellen siellä siirrytään sitten hyödyntämään tätä lähtökohtatietoa, tehdään vähän laskentaa, ainakin nämä päästöarvot, hiilijalanjälkiarvot täytyy laskua ja selvitetään vähän hävikkiä ja kierrätystä ja lasketaan tunnuslukuja, jotta se perustalta lähtee jalostumaan ja edelleen raportoidaan tietyssä ajassa, viedään läpi, jotta päästään kolmanteen vaiheeseen, joka on sprintti, jossa sitten tämä jalostettu työtä on muotoiltu myöskin niin, että saadaan aikaan tämmöinen Delphoi-tyyppinen kysely, jossa selvitetään tietyn paneelin kautta sitä, millä tavalla tästä kohti tulevaisuutta voidaan kehittää tätä materiaalitoimintaa ja missä syntyy sitä säästöpotentiaalia ja millä teoilla. Mutta myöskin sitä, että jos tavoitteet saavutetaan, niin millä tavalla ne säästöt käytetään, vaikkapa oppimistoiminnan edistämiseen. Ja tässä vaiheessa tämän operaation jälkeen, toteutuksen jälkeen, meillä alkaa olla koko tuo toimeksianto valmiina, sinne jää vielä päätöksenteko ja seuranta. Mutta niin usein projekteissa tietysti onkin, että niiden jälkeenkin on elämää, joka on tarpeen hoitaa, ja se ei ole oppimisympäristössä ollenkaan paha asia. Katsotaan sitten myöskin tämä toinen porukka ja sen tekemisen, toinen kehitystiimi, jossa lähdetään niin kuin voimakkaammin kohti tulevaisuutta liikkeelle, ja mennään pedagogisesti aika tärkeisiin kysymyksiin, vuorovaikutuksiin, yhteispeliin ja siihen, millä tavalla niin kuin tänä päivänä näkyviä kysymyksiä voidaan tulevaisuuden kautta tuoda tähän hetkeen ja tehdä niistä helpommin ratkeavia tai prosessinomaisempia. Siitä syystä tässä on otettu lähtökohdaksi Helsingin Sanomien ilmastokysymystä käsittelevä artikkeli, tämmöinen Gallup-tutkimus, ja siinä ilmennyt niin kuin voimakas vastakkaisuus aikuisväestön kesken. Ja käännetään tämä nykyhetkiä käsittelevä kysymys, jossa kannat on aika lukittu ja etenemispolut on aika hauraita, niin käännetään samat kysymykset, jotka Helsingin Sanomissa esitettiin tähän hetkeen, niin siirretään ne 5 vuotta eteenpäin ja tarkastellaan niitä ikään kuin todennäköisyyksinä ja toivottavuuksina, jolloin omaa kantaa ei tarvitse lukita. Ja tähän prosessiin tämä ryhmä lähtee liikkeelle, jossa sen ensimmäinen tehtävä on valita ne relevantit kysymykset, muotoilla ne ja valita myöskin ne toimijat, jotka tähän vastaavat. Toisella kierroksella mennään sitten ohjelmalliseen ympäristöön, jossa toteutetaan se toimintaympäristö ja suunnitellaan kutsut. Ja oikeastaan ollaan valmiit sitten tähän viimeiseen vaiheeseen, joka on se toteutus- ja tulosvaihe. Ja muistetaan nyt, että nämä 2 ryhmää on myöskin säännönmukaisesti vuorovaikutuksessa keskenään. Että tämä nykytilanteen ryhmä, joka hakee siis konkreettista parannusta
tietyllä tehtäväkentällä, niin on koko ajan selvillä myöskin, mitä toinen ryhmä tekee sitten näiden tulevaisuuskysymysten suhteen. Jälkimmäisen ryhmän oppimistavoitteet on luonnollisesti vähän erilaisia kuin se ensimmäisessä, mutta yhteistä on se, että pelataan yhteen näiden roolien kautta, jossa opettajalla on hyvin niin kuin mielekäs ja keskeinen tehtävä ikään kuin valvoa sitä tilauksen etenemistä ja toteutusta ja pystyy siitä roolista, joka on suoraan työelämästä johdettu, niin mielekkäästi operoimaan ilman, että uhkaa millään tavalla oppilaiden autonomiaa. Ja Sammonlahden koulun tapauksessa on kyse eräänlaista simulaatiosta, puoliautenttisesta demonstraatiosta, jossa hyvin lyhyessä ajassa käydään läpi tämä prosessi. Se tietysti edellyttää aika vahvaa valmistelua ja eri toimijoiden varaamista käyttöön, niin että tämä polku pysyy hallittuna käytettävissä. On yksi koulutyöpäivä, 6 tehollista tuntia. Tässä kuviossa viedään nämä vaiheet, käydään vielä nämä vaiheet kertaalleen läpi aikajanalla, jossa numerot on kellonaikoja. No se poikkeus on, että tämä edellyttää kyllä sitä, että ennen ja kun lähdetään tähän pääprosessiin liikkeelle, niin tilaaja ja tiimivetäjä, eli Scrum Owner ja Scrum Master huolella valmistelevat sen, mitä tulee tapahtumaan ennakoiden. Siitä huolimatta, että matkan varrella aina tapahtuu jotain, missä pitää sitten vähän säveltä. Ensin tulee näiden molempien ryhmien tarinat. Ne varmaan pidetään käytännössä samassa tilassa peräkkäin koko ryhmälle. Mutta varmaan nämä tilaajat on sitten eri persoonia, eri henkilöitä. Ja niin kuin tuossa edellä ajatettiin, niin on ensimmäisen sprintin sisällöt on karkeasti hahmoteltu, niillä lähdetään liikkeelle ja toivotaan, että tämä etukäteiskuvittelu niin tulee myöskin pitää paikkansa, jotta sitten hallitusta päästään toiseen vaiheeseen, joka on tällä sinisellä ryhmällä sitten jo toteutusvaihe. Tuossa puolen päivän kahta puolta on avoinna verkossa kysely, johon ehkä haetaan sitten vastaajia oppilaiden vanhemmista ja ehkä isovanhemmistakin sekä sitten koulun sisältä opettajahuoneista ja muista työpisteistä, jotta saadaan laajempaa tämmöistä Delfoi-tyyppistä moninäkökulmasta asiantuntijuutta ja asianosaisuutta näihin kysymyksiin. Ja toisen ryhmän niin kuin tämä kyselyvaihe, selvittelyvaihe, niin tapahtuu sitten se kolmannen sprintin aikana iltapäivällä. Niin, että kohtuullisen hyvällä humorilla oltaisiin täällä arviovaiheessa tarkasteltaisiin, mitä saatiin aikaiseksi, mitä kokemuksia kertyi, mitä tehtäisiin seuraavalla kerralla toisin. Scrum on projektihallinnan lähestymistapa, joka sopii hyvin monenlaisiin oppimistilanteisiin, joissa yhdistävänä piirteinä on se, että siinä heittäydytään tuntemattomaan enemmän tai vähemmän. Vaikka tavoite tiedetään, niin ei vielä tiedetä täydellisesti riittiä sinne. Scrumi voi yhdistää muihin tekniikoihin, metodeihin tai lähestymistapoihin, joista yksi on Delfoi tiedemaailmasta ja tulevaisuuden tutkimuksesta ammentava lähestymistapa, jossa on Scrumin kannalta luontevaa notkeutta ja prosessuaalisuutta. Tarkastellaan Delfoi-vaiheet, koska niitä myöskin tässä Sammonlahden keississä sovelletaan. Siinä, missä Scrum lähtee liikkeelle siitä tilaajan tarinasta ja tilauksesta, niin Delfoi-prosessi klassisesti lähtee tutkimuskysymyksestä tai ongelmasta, ilmiöstä, joka halutaan hallita, joka useimmiten Delfoin tapauksessa sijaitsee tulevaisuudessa. Ja tätä tutkimusongelmaa
lähtee eteenpäin viemään manageri tai tutkimusryhmä, tutkija. Manageritermi kuvaa sitä, että Delfoissa tämä rooli on niin olennaisesti laajempi kuin perinteisessä esimerkiksi survey-tyyppisessä tutkimuksessa. Siinä on paljon niin fasilitoitavia asioita, jotka liittyvät ennen kaikkea sitten tähän aivan keskeiseen tiedon tuottajatahoon, joka on paneeli, asiantuntijaryhmä, asianosaisuusryhmä, joka kootaan mahdollisimman niin monipuolisesti monen näkökulman omistajuuden kautta. Se on se instrumentti, mitä Delfoissa soitetaan, jonka manageri kutsuu ja sitouttaa Delfoi-prosessiin. Kaksi managerin päätehtävää on hakea hyvä paneeli, sopiva ryhmä, sellainen, jossa on kuitenkin niin kuin, ei ole liian paljon porukkaa, jotta se kykenee hyvin kommunikoimaan keskenään. Ja tämä paneelitoiminta käynnistetään asettamalla kysymyksiä, laatimalla kysely, joka tyypillisesti on koostuu tulevaisuusväitteistä, jotka ovat kiinnostavia, mutta samalla sellaisia, että niiden suhteen esiintyy variaatiota ja ei ole mitään objektiivista tapaa määritellä, että joku niistä olisi oikeampi kuin toinen. Kun paneeli on valmis, kysely on valmis, niin manageri kutsuu porukan ensimmäisen Delfoi-kierrokselle, koostuu siis kysymyksistä, niihin vastaamisesta ja niiden vastausten perusteluista, jotka sitten joko ensimmäisellä kierroksella tai toisella Delfoi-kierroksella viimeistään avataan myöskin toisten panelistien näkyviin, jolloin voi kommentoida toisten kommentteja, voi myöskin muuttaa omia vastauksiaan, joka tekee tietysti tästä prosessuaalisen ja myöskin muuntuvan. Ja parhaimmillaan tässä paneelin sisällä muodostetaan uutta tietoa. Tarvittaessa näitä kierroksia voi olla useampia ja lopuksi perinteisesti analysoidaan, raportoidaan, esitetään päätösehdotuksia tai rakennetaan tämmöinen tulevaisuuskartta, joka pitää sisällään erilaisia tulevaisuuspolkuja, tarinoita ja skenaarioita. Delfoi on sokraattinen metodi. Siinä kysymys on joskus tärkeämpi kuin vastaus. Kaikki tuntevat Sokrateen tarinan ja tavan, jolla hän keskustelee opetuslastensa kanssa. Kysymyksistä käynnistyy ja nyky-Delfoin tapauksessa se kysymys kohdistuu ennen muuta tulevaisuuteen. Siitä seuraa monia hyviä asioita, kuten se, että tämä totuus on erilaista, kun sitä käsitellään tulevaisuudessa. Se vaatii erilaisen tieto-opin. Lähtökohtana on se, että tulevaisuudessa on aina muutta. Päinvastoin kuin Sokrateen kävelyissä, jossa hän useimmiten kulki jonkun toisen kanssa ja siitä muodostui se dialogi, niin Delfoissa, nyky-Delfoissa keskustelijoita on useampia. Dialogit voivat olla kahdenkeskisiä, mutta ne ovat aina myöskin julkisia. Kuka tahansa muu paneelista voi tulla mukaan siihen prosessiin. Aivan keskeinen on se, että kyetään muodostamaan sellainen sitaateissa kova kysymys tulevaisuudesta, joka käynnistää paneelin. Siinä saa olla jo vähän tunnettakin mukana. Ja tulevaisuus mahdollistaa kyllä kysymyksiä, jotka ovat tässä suhteessa kovia ja toimivia. Muistetaan, että kysymys ei ole mikään ratkaisuehdotus. Sen päätehtävä on käynnistää ja suinkaan ottaa kantaa. Ja managerin tehtävä on pitää huoli siitä, että tällaista verkkäsitystä ei synny. Paneelin moniäänisyyden takaa se, että se saa argumentoida anonyymisti kohti tulevaisuutta, jolloin vältetään niitä hierarkioita, joita sitten tällaisessa kasvokkain tilanteissa, jossa on ihmisillä erilaiset roolit,
organisaatioissa tapahtuu. Me eletään maailmassa, jossa, joka on aika intressiohjattua ja siellä on meillä on aika tarkka sosiaalinen nenä tunnistamaan siellä olevia valtasuhteita. Pyritään minimoimaan niiden vaikutus ja korvataan nämä valtasuhteet argumenteilla. Ja tärkeä osa on se, että me ei vaan kysytä jotain lähtötilannetta, vaan pyritään aikaansaamaan prosessi, jossa tämä lähtötilanne muuttuu tavalla, jota voisi nimittää oppimiseksi. Ja keskeinen tapa on olla dialogissa, ei vain ottaa kantaa, vaan myöskin kuulostella, mitkä ovat muiden kannat ja perustelut. Ja toivottavasti myöskin sitten on elastisuutta muuttaa omaa kantaa, kun saa siihen hyvät perustelut. Siitä syntyy tämä moniaininen dialogi, jota voisi nimittää myöskin trialogiksi. Ja se, mitä tällä kaikilla saavutetaan, niin voi jossain tapauksessa olla selkeä päätösehdotus, konsensus, toiset Delfoi-prosessit pyrkivät kohti konsensusta, niin oli alun perin, kun tätä menetelmää modernissa muodossaan kehitettiin. Tai sitten, kuten useimmiten nykyään tehdään, että rakennetaankin useita perusteltuja mahdollisia tulevaisuuksia, joista toiset voivat olla tietysti toivottavampia kuin toiset. Mutta sitä kautta saadaan rakennetuksi tulevaisuuskarttaa ja mahdollisia polkuja sinne, joita voi nimittää tulevaisuuden käsikirjoituksiksi, eli skenaarioiksi. Työelämän Scrum-yhteisöt ovat määritelleet myöskin keskeisiä arvoja, jotka kuvataan tällä kalvolla. Ne ristiriidat istuvat myöskin kouluympäristöön. Scrumin prosessit ovat avoimia. Niillä on tietysti myöskin silloin kommunikatiivinen sisältö. Tiedetään, mitä toiset tekee. Voidaan osallistua missä tahansa vaiheessa. Tämä tehtävien palottelu sprintteihin auttaa fokusoimaan vielä niin kuin konkreettisen äärelle. Voi keskittyä siihen, mikä kulloinkin on menossa. Ja silti niin kuin on olemassa iso kuva siellä taustalla, jotka yhdessä niin kuin vaikuttavat siihen, että sitoutuminen tulee hyvin luontevasti mukaan Scrum-prosesseihin, jotka tukevat ilman muuta myöskin sitä niin kuin yhdessä työskentelyä ja vuorovaikutus yleisemminkin, niin aikaan saavat arvostusta toisten tekemisiin, mutta myöskin herkkyyttä niin kuin tunnistaa sitä, että kaikki ei ole niin helppoa ja tulee myöskin epäonnistumisia, jotka sitten korjataan. Ja syntyy myöskin tämmöisiä itseään korjaavia prosesseja sekä roolitusten että tekemisten suhteen. Ja kaikki on omiaan sitten lisäämään rohkeutta toimia tilanteissa, jossa valmiita ratkaisuja ei ole, vaan ne on aina etsittävä ja kehitettävä keinovalikoima ja opittava tukeutumaan myös toisiin.